What's up YouTube? Tervetuloa uuden videon pariin. Mun pitäis varmaan joku päivä tehdä tommonen intro tohon alkuun, niin ehkä nää näyttää paremmilta nää videot. Mä oon just menossa kirjalliseen loppukokeeseen, eli ennen valmistumista mun pitäisi tehdä kirjallinen loppukoe sekä käytännön loppukoe, joka oli joskus huhtikuussa. Mä en tiedä yhtään. No, mä veikkaan toi on semi-helppo toi koe. Et siinä kuitenkin kysytään perusasioita, mutta aika moni oppilas mun ryhmästä esimerkiksi on lukenut jo parin kuukauden ajan 2-3 tuntia melkein päivittäin. Ja mä oon lukenut tohon kokeeseen vasta 2 tai 3 kertaa, niin katsotaan mitä käy. Mä sain semmosen fiiliksen, että se kokeen pitäisi olla aika helppo ja just yksinkertaisia kysymyksiä, mutta katsotaan tuleeko kusetettu fiilis. Mut vitsi mä oon oottanut tätä. Tuntuu vähän oudolta jopa mennä tonne, koska tosta on puhuttu jo melkein ensimmäisestä kurssista lähtien, joka oli siis 2020. Tästä kokeesta on aina puhuttu, että tää tulee meillä olemaan edessä ja muutenkin tää on mun koulutuksen viimeisiä vaiheita, niin kohta tää on oikeesti ohi. Mut katsotaan miten toi koe menee, eiköhän se mene hyvin. Mut on kyllä hyvä fiilis ennen koetta. Kaikki mitä mä oon opiskellut melkein 4 vuoden ajan pitää laittaa kohta paperille. Nyt on aika loistaa. Okei, kirjallinen loppukoe check. Ei ollut mikään paha. Mulla kesti 3 tuntia tehdä se. Ja niin kuin mä arvelinkin, että oli aika peruskysymyksiä. Ei ollut niinkään mitään spessukysymyksiä. Aika lailla sitä, mitä meille on opetettu tässä 4 vuoden ajan. Ja kysyttiin ehkä enemmän osteopaattisia periaatteita ja siihen liittyviä juttuja. Mutta tulos pitäisi tulla tänään tai huomenna. Toivotaan, että tulee tänään ja toivottavasti se meni läpi. Jos ei mennyt läpi, niin sit mulla olisi ensi kuussa uusinta ennen käytännön loppukoetta, mutta kyllä mä veikkaan, että se meni läpi. Ei ollut paha. Ja ainakin mä annoin kaikkeni tälle. En ois voinut tehdä sitä paremmin. Tomorrow. Hitto. Niin kuin varmaan arvaatte, mä en päässyt kirjallisesta loppukokeesta läpi. Hauskinta tässä on myös se, että se ainoa kysymys, mistä mä olin täysin varma, ja mä aloitin koko kokeen siitä kysymyksestä, oli mennyt täysin pieleen. Mä en ala kertomaan tässä ihan kaikkea, koska todennäköisesti te ette edes ymmärrä, mutta mä olin sekoillut parin anatomisen nimityksen kanssa, ja mulla oli mennyt yksi juttu pieleen, joka oli saanut aikaiseksi semmoisen ketjun, että periaatteessa kaikki mitä mä olin kirjoittanut sen jälkeen oli mennyt väärin. Mutta ei voi mitään. Totta kai toi vähän harmittaa, oishan se ollut ihan superia saada toi alta pois, mutta loppujen lopuksi ne oli kuitenkin aika yksinkertaisia asioita. Jos ne oli mennyt mulla pieleen, niin mä en koe, että mä olisin valmis valmistumaan. Joten nyt oikeasti luetaan paljon enemmän, jotta kuukauden päästä se koe menee täydellisesti läpi. Muutenkin vaihoin salia takas PTV-gymiin. Mä käyn tuossa Roihupellossa, koska siinä liiketilan salilla siinä ei ole sitä fiilistä, mitä PTV-gym tarjoaa. Ja mun treenitkin on mennyt nyt paljon paremmin. Jokaisesta treenistä on ollut aina ihan tomseilla, joten on ihan kannattavaa. Mä vedän kreatiinia ennen kuin mä menen salille. Vaikka tää ei olekaan mitään PVOta, mutta mä yleensä tykkään jostain syystä vetää noin ennen salia. Ja silloin ehkä myöskin muistaa vetää noin, koska yleensä toi purkki on vaan kaapissa, niin se vaan unohtuu sinne. Mutta lähdetään suorittamaan. Tänään olisi vuorossa jalkapäivä. Hitto, täällä ulkona on kyllä surkea kele. Ei olisi kyllä edes hullumpi idea joskus tulevaisuudessa viettää edes 2 kuukautta vuodesta jossain lämpimämmässä, kun täällä on kylmä. Mitä liittyy jalkapäivään, niin mulla on etureisi painotteinen, eli kyykkyy, hakki, askelkyykkyy, koukistuksia, ojennuksia ja pohkeita. Lähdetään suorittamaan. Täällä lukee muuten vieläkin moderni terveys. Ja hyvää mainosta ainakin.
vihdoin toi treeni tehty. Mä en tiedä välittyykö noista videoista sama fiilis mitä mä itse tossa koin, mut toi oli ihan perseestä. Nyt kun mä aloin träkkäämään mun treenei, että mä kirjoitan aina kaikki tulokset ylös ja pyrin sit seuraavassa treenissä parantamaan tuloksia, niin se ei tunnu yhtään hyvältä, varsinkaan kun on kyseessä jalkapäivä. Aikaisemmin käsipäivät oli semmosia mukavia, mutta nekin on nykyään ihan perseestä. Mut kai mä sit joskus ehkä kiitän itteeni noista, koska kyllä noi treenit ainakin kehittää. A few moments later. What's up? Mä tulin taas töihin. Mulla on pikkasen lyhyempi päivä tänään. Mulla on vaan 3 asiakasta, koska kello on jo lähes 4. Mä tulin siis suoraan koulusta. Mulla oli vielä kertauskurssi käytännön koetta varten, niin piti suorittaa se. Mutta mä saan ehkä tänään pikkasen kuvattua teille matskuu mun töistä, koska viime videolla mä en kuvannut, niin ehkä tänään pääsen kuvaamaan edes vähän. Ja työpäivä taas check. Mulla oli 2 asiakasta hierontaa ja 1 lapsiasiakas osteopatiaan. Mutta vitsi mäkin rakastan mun työtä. Varsinkin kun asiakas tulee jonkun vaivan kanssa. Mä löydän sen toimintahäiriö, joka liittyy siihen ongelmaan. Mä saan hoidettua sen ja oireet paranee saman tien. Se on kyllä parasta. Jos joku sanoo, että työllä ei ole mitään väliä elämässä, niin on aika väärässä. Me just tänään puhuttiin asiakkaan kanssa, että työ on vähän sama kuin sun sänky. Sä vietät siihen aika monta tuntia päivän aikana ja jokainen tietää mitä käy, jos on nukkunut tosi huonosti yön. Se saattaa vaikuttaa siihen samaan päivään tai jopa siihen seuraavaan päivään. Niin vähän sama työn suhteen. Jos sä et oikeasti nauti siitä yhtään, se vaan vie sulta enemmän energiaa pois kuin antaa, niin onko se sitten vähän niin kuin ajan tuhlausta? No okei, ei se välttämättä ole ajan tuhlausta, mutta sä voisit löytää elämässä oikeasti jotain, mikä konkreettisesti vaikuttaa sun onnellisuuteen. Jos sä teet sun elämässä jotain tosi paljon ja tosi pitkään, mutta se ei saa sua onnelliseksi, niin onko se oikeasti kannattavaa? Mä voin sanoa rehellisesti, mulla ei koskaan ollut huonoa työpäivää näissä hommissa. Ja mä oon ihan hito onnellinen, että mä valitsin tämän alan. Ja niin voit tehdä myös sinäkin. Mulla ei ollut enempää kerrottavaa tai näytettävää teille tällä videolla. Tää oli vaan tämmönen Life Lately-video. Jos sulla on jotain ideoita, mistä mä voisin tehdä seuraavan videon, niin laita ehdotuksia kommenttikenttään. Mahtava juttu, kun katsoit videon loppuun asti. Tykkää videosta, tilaa kanava. Jos jäi jotain mieleen, niin laita kommenttikenttään viestiä ja nähdään sitten ensi videon parissa. Moro!